Puut olisi pitänyt olla jo aikaa sitten, mutta ei ollut kapulan kapulla. Alaako mennä niin epäilyttävän näköiseksi tämä? Tai ei siis sillä epäilyttävää, vaan ei tiedä, onko tuolla sitten minkälainen kääntöpaikka, niin jätettiin tuohon nyt kärri tuota. Tuohon tuu runkotien pää. Siinä se saapi kuitenkin ympäri. Kyllä minä oikealla tiellä on, kun tänne oli puomi ja saa sen auki vielä. Saappaat nähdä. Eri asia sitten, että kuin lujaa tämä on tämä tie. Kyllä kai tämmönen kivirompo oli kestää. Tämä ei moni jota satoja metriä pitkä oo. Saatana kun on kappea rumpu tässä. Kyllä täällä joskus on isolla vehkellä vissiin kuulee. On täällä kyllä mehtäkoneen jälääkin kulkee tuossa. Telan jälääkin, että olisiko ne täällä sitten ne puhut. Se näyttää kahdelle paikalle näitä puita, mutta se tuota... Täällä kai se niin kuin piti olla ne lanssit sitten. Tai se näyttää tuossa kartalla niinkö semmosen, kun on merkitty, eli neljänmallinen piste on niinkö, se näyttää, että paljon koko erällä on puita. Ja sitten siitä näkyy viivoilla, missä on ne. Ne toiset eräpisteet, niin... Se näyttää ne muut eräpisteet sitten kolomion. Niin minä olen näillä kolomiopisteillä on. Täällähän näitä on puit. Minkälainen täällä on käännytin? Minkälainen on käännytin täällä? Piru, miksi tähän on tehty tämmönen, jaa sinun tuommoinen kivitu? Ei nämä kyllä oikeita ole. Tässä on väärä. Ne on tuonne tehty tielinja. Tää on tosta 5-9. Mikä tuo? Mikä tämmöstä numeroa on? No, pitää alkaa kahtele. Oho. Tää on melko paljon. Ei nämä mene yhteen nippuun. Annaanko tuo töhisiä pää puhaltaa vähemmäksi tuosta oviaukolta. Ei ne tuommoinen mäkäräinen tarvi niin hirveet. Että ilman virtoja, niin sehän ei tuota...
Ei lentele tuossa. Minä eilen illalla katson tuota... urheiluja kotona, niin... panin sen rupellituulettimen, minkä ostin Motonetistä. Niin siihen parin metrin päähän puhaltamaan, niin kylläpä se oli eri mukava, kun saa olla ilman sääskiä. Sohvalla eivät kimppuun käännetkö sen. Puhalsi ne pois. On eri mukava lastata, kun on tuo telinen nyt tosiaan visuu. Tämä ei tyhjää rynksyttele. Aina kun aikaisemmin kun tukijalan yli tuosta käänsit puomin, niin niijasi aina niin kovasti. Mennäänkö nämä? Ei nämä me. Tehdään kaksi puolikasta nippua tuon kärryn. On vaan tasapainossa. On vähän tasapainossa. Heti se rauhoittui vähän tuo elukkaliikenne, kun pani tuon puhaltimen tuohon ovelle öhkäsen. Ei täällä nyt oo tuota örkkejä ollenkaan. Nää mä katson taas mitä kirjoitti. Ei tullut mitallia tänäänkään Suomeen. EM-kissa, että kun kuuntelin tuossa. Radioselostajatahan antoi 3 mitallia jo ennen kuin alkoi yksikään laji, vaan se on ihan normaali.
kuitenkin Kosonen oli, sehän oli neljäs tuossa moukarin nakkaamisessa. Sehän oli semmoinen niin positiivinen yllätys. Vilma Murto oli kyllä pettymys. Vähän pettymys. Eipä, jos, oliko sillä joku Agilias-jänne ongelma ollut? Niin. Mitä ne höpöttivät, niin ei vissiin niinkö täydessä terässä ollut. Mikä lie tottu, sehän on aina näissä lajeissa, missä ei niin yleensäkin suomalaiset urheilijat, niin nehän on parhaita on niin selittämisessä ja alkuperässä karsiutumisesta, että ne on. Lähdetään vaan kahtamaan, että tehdään omaa suoritusta ja katsotaan mihin se riittää. Sen tietää jo silloin, että ennen kuin ne on alkanut kilpailemaan, että ei niin isoja tarvi odotella. En minä tiedä mihin, niillä katosi ne rahat sitten. Että ne ei riitä siihen valmennushommaan kun. Eikö sulla hiihtomaajoukkueet ja tuommoiset, niin joutunut jo viime talvena jättämään leirejä väliin, kun ei mania oo. Toista se oli ennen. Onko se on mennyt tuo nykyinen urheiluhikko, se on mennyt semmoiseksi saakeli hipistelyhommaksi, että se on. Pitäisi olla niin herkillä ja kunto olla sille päivälle justiinsa kohdalla. Enkä minä muista koskaan, että Kirvesniemet ja Juha Mielot sun muut, niin ois koskaan mitta tuommosia höpötellyt. Että. Taisivat olla, että ne järvisten pohjaan niin tärättiin vaan kynttilää vähän siellä, ei kun ladun. Niin nyt on se onko ydinfysiikkaa tuo nykyinen hiihtohomma, että kun ei suksi ei luista. Onko se mennyt vähän niin kuin liian tuommoiseksi? Monimutkaiseksi jutskaksi. Välillä jotenkin tuntuu, että se tehdään. Pikkusen niinkö liian vaikeasti kaikki. Joo, se tietenkin hiihtämisessä nyt selvä asia, että pitää se voitelu olla kohillaan, mutta onko se niinkö sitten loppupelissä, jos niin noin millin tarkkaa touhua. Tämä oikeastaan tuntuu, että se on tuhannesosa millin tarkkaa touhua. Tiedä häntä sitten. Ei sillä, että itse missään nimessä paremmin suoriutuisin kuin nämä nykyiset
urheilijat, mutta tämmöistä vaan niinku sohvaurheilijan spekulointia ja analyysiä. Nyt on siinä osvissiin kaikki. Kuinka se oli iso se yksi pätkä, mikä tuonne lensi tuon? No, ei se ollut kato. Mä katson vielä, että oli ihan se, että ne piti nuo jättää tänne. Koivut jättää sinne, joo. Kuuset ja koivut jättää sinne. Sillä on ne jätet. Pitäisikö se kopsauttaa tuota peltiä tuosta nyt vähän se? Pitääkö se ensin nostaa tuo kettinkin? Kun se kuitenkin lähtee tuo koukku tuosta. Nyt kun kerrankin näkee tuohon kunnolla tuohon peltti, suojapeltti. Se on niin pirun lujaa tuo. Tää on semmonen, kovaahan se on tuo peltti, mutta se on semmonen, että sä et niinku vasaralla pysty muovaamaan ollenkaan. Sievästi kopsaat, että se menee vähän iholle enempi tuo. Joo. Sammutetaanpa AC siitä. Tän paitilaa ja kahvat lukko. Mikä tänne tuli? Jaa, eikö tän suorituskyky viesti. Sovellukset käyttää liikaa virta. Sen motti. Tuossa se näkyy hyvin se. Kun se jarru päällä niin kaivattaa tu kuopan tämmöisessä sorakossa. Se on semmonen hiesu jutskassa, niin vähän hankalempi jutska. Ei, sinä minä sanoin, että reilu nippu on näitä havuja. Ja ennen kuin tuonne lyöpi täytteen noin tuosta, niin se on nippuja vartti. Otinko minä kaikki nekin? No ei. Kyllä sitä on hotten. Kyllä on siellä kivenlohkareita. Kato on ketin. Oi.
Silviissi. Katsotaan tuolla. Kuuden oksa. Jaakvee tähän tuu liikkuvat taakse. Joo, Audihin niin... Nyt on niinku eka täysviikko, niin tuommoista normiajaa, mitä on ajanut tähänkin asti. Takana, näkee viime lauantaina tietysti. Tuolla tuu Haaparannassa, mutta tuota... Siihen pyörähtiin, mitä oli, 600... Olisiko 604 kilometriä ollut tripissä ja vielä näytti niinkö, että tällä lopputiisselillä pääsee 80 kilometriä, eli se on karkeasti noin 650 kilometriä. Näpä kusasi. Että karkeasti, no se 650 kilometriä, niin sitten se on ajettava tankille. Se on 30 kilometriä enää sinne. Siinä. Paljonko pääsee polttoaineella, niin... Sehän on jo 100... No se on 120 kilometriä enempi kuin aikaisemmin. Samalla tankilla. Paljonko siinä tulee silloin karkeasti? 20%. Jos 540 sitä... 10%, se on 54. 110 tulee 20%. No se on se 20% vähintään. Enempi pääsee nyt. Lähdetään me töröttelemään takaisin. Tiedätkö tältä päin muuten menneekö sun tuo kivi tuossa? Joutuuko muuten... Minne minä pistän sen uskon? Tuossa tuo kivi. Se kärry kato käännettäen. Tällä päin se tulee, kun se jo tuolla on niin eri lajiassa tuolta päin tullessa. Ei, hyvinhän se sopii. Hyvin sopii. Ui kauheeta, kun lippiksen alle meni niitä ötököitä, niin purevat nytten tuli. Vähän niinkö yllättä. Semmonen oli tämä opereissu. Katotaanpa taas. No, ei tässä tuu kettä perässä, niin on varaa vähän löy. Eikö tuolla se on? Tutuksi tullaan tuijotellessa. Joo, tässähän ollaan tuota... Tiistai-illan tuota... Alakutunteja. Täällähän ne näkyy. Joo, nyt käännetään. Joo, nyt stoppi. Täällähän niitä näkyy. Kuten
peilikuvasta näkyy, niin vähän laatonkin hommi. Latonkin hommia, joo, täältä on ajettukin näkyy pois. Miltä se näyttää tänne päin? Ehkä se siihen kate pitää romauttaa. Pannaan kaikki vilikuttimet ja väläkyttimet päälle. Ja takki, se takki niskaa. No mä vähän kierroksia. No. Tuli. Noin ikkästi. Mikrofoni siitä vielä. Takin kauluksi. Saadaan vähän älämölöä tähän nauhaan. Heti on kauhea määrä öttiä siellä naamassakin. Joo, siinäpä tuota tosi havu kuitukuormella aloiteltu. Purkauduttu tuonne tehtaan pihalle. Sitten ollaan lastauduttukin tehtaan pihalta, niin ei hirmu pitkä tyhjänä ajomatka on. Tää muisti aikana tässä, kun mä tuossa mietin lukkinut paitatilauksia, niin sillä tuli yksi kyseellistä maksuhommaa, niin se kuitenkin kun minä sunnuntaihin asti otan niitä tilauksia vastaan, niin minä sunnuntai-iltana sitten kaikille tilanneille laitan sähköpostilla maksutiedot sitten, kun se kuitenkin pitää odottaa sitten, että ne jos minä nyt alan niitä maksuja keräämään, niin tai lähettelemään niitä. Minä yhdellä pompsilla teen sitten kaikki. Minä sunnuntaina lähetän kaikille ne maksutiedot, kun se on kuitenkin sitten, että sunnuntaina vasta tilaa esimerkiksi, niin se on otettava niiden maksutiedot, että tulee perille. Ennen kuin se voi sen tilauksen tehdä, eli saa mennä se tilauksen tekeminen niin tiistaille keskiviikolla. Ennen kuin ne kaikki maksut on näkyvillä. Vaan ottaisiko omalla riskillä tilaus vaan, että kaikki vaan maksaa. En taida ottaa sitä riskiä. Ei ne vanhaksi mene paijat vaikka tässä. Eikä se nyt 2-3 päivällä haittaa, jos se vähän piruuttinen purree lujasti tuohon reunaan. Semmonen. Elikkä sunnuntaina peruuko röyhtää, että kun sööntyy. Tuo mahtala nosturia. Mitä minä olin sanomassa? Enpä muista.
Jotta minä nyt olin sanomassa, vaan en muista. Pitääkö se vähän? No, joo. Stand by me. Saisi tuon yhden kettingin nostorilla tänne maahan puottaa, niin sehän jäävi sinne ja sitten se on paarumien alla, kun lähtee ajaa. Joo, eli niin kuin sunnuntai-iltana laitan maksutiedot sitten. Maksutietoloiset. Noi. Tänne mennä tuo... potkuriin päälle. Viime yönä energiapuita tuossa lastasin. Siinä sitä oli pikkusen pöttiäisiä, mutta tota... ne ei pysy kuitenkin loitolla, kun pani tuon töhöttimen pää pyöri. Joo, niin nyt tuossa tosiaan tämä laatonkin kuorman purai. Sitten ajelen tuohon, mitä tässä on, 15 kilometriä, eikö mahtaisi tulla parikymmentä kilometriä sen puissa. Otan kuusen tukkia siitä. Kuusi tukkia ja vien tuonne junapuskuriin niitä. Joku mikä päivä se oliko junaa, niin se vissi pari kuormaa, kun sitä vissi uupuu, vaan oliko se, että siihen niitä ei ollut enempää kuin kaksi kuormaa sillä lanssissa, niitä kuusi tukkia. 15 palluuna sitten. Palluuna se toinen kuorma ja toinen käyvä sitten. Kato, valtavaa harjateräs-tango on tuohon löyty välitango. Tuossa näkki. No niitä ehtaalla sinne aikaa, kun purin kuorman, niin tuli tuota purkukonekuski siihen höpöttämään. Näytä mitä sillä on, niin vauhilla töyttäsi. Vauhilla ajoi siihen viereen, että mistä sillä on sanomista. Ei se sitten. Että kun sulla on tuo kaakosäijin tuohon nosturiin, että mitkä sulla on, miten siinä oli ne liikkeet? Liikkeet siinä, että kun heillä on tuossa kuorimalla on, millä otetaan niin siihen, mitä tehdä, onko siinä ilmeisesti hakkuriin, mitä menee puita, niin jotka jääpi jummiin, niin niitä reppii sillä nosturilla sitten. Sitten kun siinä on niin ouvot, että kun ei yhtään ole niin loogiset liikkeet siinä heidän kaakosäätimessä, että näetäpä ne minun nämä liikkeet, mitä tässä on. Niin se sitten, että nuohon kävi ihan järkein. No se sitten meni sisälle sinne kuorimalle ja minä menin taas kuormaa tekemään siihen toiselle lajalle pihaan. Ja minä kun sain kuorman tehtyä, se tuli takaisin sitten, sillä oli puhelin matkassa. Ja... niin se, että onko ne tämmöiset ne liikkeet, sillä oli niinku kova kaappaus oli tuosta. Justi se tommonen niin 6-vipunen tuo kaakosäijin. Niin. Se, että oliko ne tuossa järjestyksessä ne liikkeet? Mä tain, joo, sillä ne on. Ja se kokkeli sitten siinä, kun minä siinä purkupaikalla. Kun... että nostin puomin ilman ja minä tain, no kokkelipa, tuntuuko nämä ainakin loogiselta. Minä sanoin, että kyllähän nämä on niin kuin pitääkin olla. Minä sanoin, kyllä ne minun mielestä on samassa järjestyksessä on, kun minä sanoin, minä aikanaan ajanut 30 vuotta sitten niin 6-vipuisella mettäkoneellakin, niin siinä oli jo tämmöinen järjestys.
järjestysvippuissa ja sitten on tuommoinen kappalettavaran nosturi Aatohin ajoin silloin Kuusamossa aikana. Mutta siinä oli jo 25 vuotta sitten samaa järjestystä, sekä se täytyy standardi olla. Niillä oli, ajattelin, missä järjestyksessä teillä on, että kyllä ne muuten on ne liikkeet. Niin kääntö oli samalla lailla kuin mulla. Nosto oli samassa vivussa kuin mulla, mutta se oli väärinpäin niin kuin pelasi. Eli se työnnettiin eteenpäin vipua, niin se silloin laski, eikö nosti puomia. Ja itteenpäin kun veti, niin silloin tuota laski. Tässä eikä se sillä, että se on ihan äepäin liikkeet. Ja sitten niillä oli niin kuin yletin ja kaura oli niin kuin, niillä oli niin kuin ristissä ne liikkeet, eli missä mulla oli yletin, niin niillä oli koura siinä. No, että eikä tämän sillä onnistu tuota koura pitää olla tuolla reunassa. Niin sanoi, että hänpä sanoo tuota, sanoo tuolle kuorimman päällikälle, että pitää tuota muuttaa liikkeet. Että puhuu vaan niin pirun nappaisesti, niin sen minä käsitän, että kun sitä moni on sanonut, että kun tämä ei oikein niin. Tai käsitin, että se sanoo, että moni on sanonut, että kun tämä ei niin käy järkeä mitenkään. Tämä liikessä, että kun heillä on noissa koneissakin sillä, että niin jos nostetaan ylöspäin, niin vedetään vipua taaksepäin. Mä sanoin, niinhän se pitää ollakin. Kylä ei ja polkupyörällä. Missä välissä se on? Minä olen joka välissä yrittänyt vilikasta tuonne tielle päin. Tää auto yli tuonne. Minä kuluukin ihan. Jaa, tämä on joku kyllä ihan tämmönen vannapi kylääijä, kun oli tuota. Peili oli oikein polkupyörässä. Eikö se ole semmoinen kylääijän merkki? No vähän tälleen rooskasemalla, niin itse ainakin huomannut, että se näkyy kyllä paljon helpompi lastata, mitä huonommassa pinossa nämä on. Näitä pystyy vähän niin kuin paremmin ottamaan sitten, kun sitten ne on limittä. Kärry oli justiinsa, olisiko se 41,900 ollut. Ihmeen painavia oli nämä nyt. Takanippu sattui melko painavia, eli tasa 9 tonnia joka akselilla oli. Työntääköhän se tasallaan tuossa. Työntää. Kun nää katsot pankot, oho, saatana kun kitis. Pankot ajoi ettei ja sitten pikkusen kouralla puristi vielä joku kymmenkunta senttiä tuota eteenpäin tuota kakkospankkoa, että se tulee vähän, että se paljon vaikuttaa tuohon. Ne on niin pitkiä nämä, niin ei tuota, ei niin tuu perästä. Ihan keskelle kerran.
Tämä oli painavan tuntunen. Painavan tuntunen pötikki. Nelikolmosella, niin täältä yhdestä saa vituun. Sillä on turvallisesti tuohon leukkoon. 5-kolmoselle saa kaksikin. Kyllä ne vähän sitten niin painavia, että kaikkia ei saa nostettua kahta kerralla. Että vissiin on laatonkin videota tullut kuvattava kun talvella vissiin viimeksi, kun se montulle ajettiin silloin. No. Kaaliksissa vetivät sinne kylän kohdalla asfalttia nyt uutta siihen. Oli sillan kuppeessa sinne ympyrässä, niin olivat vetämässä. Oli vähän sekaavat liikennejärjestelyt siinä. Tästä niin lähti, kun ne pinosta nostin, niin melkoinen palanen irti. Pinsetti otteella otin minä, että minä tuonne väliin sen puolta. Oli kyllä halaakin jo valmiiksi. Melkoinen pammaus kuului, kun se tipahti siihen pinnin.
Eikö joo se? Kahto, että se tulee välissä. Joo, kun se tuli pankonsiirtohommasta sitä kommenttia taas, niin. Niin kuin nyt ei tässä, niin minä ajan nyt tuohon asfalttiteitä myöten siihen pinolle asfaltilta lastaan puita, niin en minä nyt aja tolppia eteen, kun eikö tuohon taakse, kun tyhjempä minä siinä niitä hinkkaan, kun ei soraa teitä tarvitse kulua. No tämä tietenkin tuohon ajan läpi tuon puoli kilometriä tuohon kylätielle, vaan se on sitten muistaakseni se oli asfalttitie tuolla sitten vastassa. Tämmöisiä pikkusiirtymiä niin on pitänyt. Viime yönä, kun ajoin tuossa Kaakporista kotikylälle tekemään sitä energiapuukuormaa, niin kyllä mulla tolovat oli eessä. En minä laikannut sitä. Ja kun minä purin tuota tosiaan ne väärällä numerolla olleet havut ja tukit niin pois, niin en ottaa tuota välistä. Pysyykö? Kuuluu semmonen rutiina. Rutiina ja ritiina ja räti. Mennään tuonne hallitusti maata vasten sen. Ei tuosta luiskaa ja lähde pyörimään tuonne alaan. Tää se nyt rupes nujuamaan. Nostaa jalakka. Jalakoja nostelee, joo. Joo, kun ne tuut. Vähempi vahingollisena, kun minä pidän tätä. Tolopat eessä ajamista, kun se, että huomi jätetään ilmaa ajas. Huomattavasti suurempana vahingon tekijänä.
joskus on lyhyitä lavella lyhyitä matkoja on ajanut, mutta se on niin paljon huonompi ajaa, jos jää vielä niin takapainoon. Takapainoon jäävi vehke. Ja herkempi puskemaan minun mielestä. Joten tulee se painopiste, niin omi tuohon puomi on ilmassa. Ja sitten kun se siinä näin tekee, niin kun se menee muuten niin tuo, mihin riipuken laitetaan pumin päähän, niin se haarukka. Niin muuten niin vennyy tuota se nokka siitä, niin vasta se tuossa vennyy. Pikkusen nytkyä koko ajan. Vaanpä, mikäpä se minä olen sanonut. Mutta näin niinkö järkeille. Mitä mulla piti se? Nuo viljot. Mä olin nyt se kettingin kyys. Ei kato, minä lähden ajelemaan. Mä en kehtä kuota tuosta, kun se meni talon pihan läpi. Ei sen pihan läpi mene, mutta ihan talosta kiinni. On tämä tie. Kassella.